Tänään meillä on sellainen ihan perustemppu, joka on koiraomistajallekin hirveän kätevä. Eli me opetetaan koira pujottamaan pannasta tai tässä tapauksessa noutaja hiinasta päänsä läpi. Mitä me lähdetään sitä opettamaan? Niin simppeli just taas kerran. Eli pidetään tätä pantaa tässä. Laitetaan se vähän tuohon ja vetään koira pää täältä namilla läpi. Hyvä, naksutus. Ja otetaan se pois. Ja sitten ristus tänne. Mene vähän pakkeen. Hyvä. Ja vetään taas. Hyvä. Eli se osaa laittaa päänsä ja se tykkää siitä. Hyvä. Ja joku kiva sana tähän, että vaikka hihnaan tai panta. Kumpi vaan, mikä ihteellä haluaa. Eli näin helposti ja sitten se on kätevää, kun te lenkilläkin menette, niin te voitte vaan ojentaa tämä. Ja hihnaan, joo, näin. Eli se koira oppii ojentumaan sinne. Hyvä ristus, kyllä oli taitava. Tämä on tosi kätevää, varsinkin kun on monta koiraa, niin ei tarvitse muuta kuin laittaa lenkurat esille, niin ne osaa itse mennä niihin. Niillä on melkein kilpailu, että kuka pääsee ensimmäisenä.